fine. Joo, mutta eikö moottorikelkka? Mä sanoin, että tätä ei oo varmasti vedetty, tässä on varmaan kelkka. Vetoluisto istu hakkaa päälle koko ajan. Tässä ei ollut mitään tuskaa. Tunta täällä on kyllä ihan perkeleesti. Vähän kanssa, että tulee aalto. Ai arvot. Sauhua kuitenkin. Eikö sillä manuaalipuolella ole? Kato nyt, kun se vielä vähän sen nykii. Kova penkka tossa. Tai sit sä, tää jäi kiinni. Ei se mitään kiinni, tää tuttaa ihan vauhtia. Levästikin.